Jalapeno. Ja vielä odotellaan viimeisten koristuksien siirtymistä, jotta pituushalkaisija on vapaa kahdelle orille esiintyä ja käyttää koko tila hyväksi. Jaimea ratsastaa tänään toinen omistajista Rosali Kivitie ja Jalopenon satulassa Hanne-Mari Kiuttu. Jaime on tässä pituushalkaisijalla seinän puolella tämä ensimmäisen palkinnon ratsukantakirjaori, joka on itse suorittaja ja omaa kovat kilpailunäytöt. 4-, 5- ja 6-vuotiaana sillä on ikäluokan kilpailussa menestystä. 6-vuotiaana sen kantakirjausluokka on nostettu kilpailusuoritusten perusteella toista palkinnosta ensimmäiseen palkintoon. Jaime voitti 7-vuotiaana ensimmäisen Suomen hevosten koulumestaruuskullan ja seuraavana vuonna se sai pronssimitalin ja tämän jälkeen vuosilta 2004-2007 sillä on 4 kultamitalia lisää. Se on kilpailut menestyksekkäästi koko ajan kansallisella tasolla luokissa helppo A ja vaativa B. Vielä viime vuonna 17-vuotiaana tämä ori kilpaili alue- ja kansallisella tasolla kouluratsastuksessa vaativa B-luokkia sijoittuen. Ja lisäksi sijoittui Hämeen aluemestaruuksessa seniorin mestaruuskilpailussa 4. sijalle. Tällä orilla on 46 jälkeläistä ja näistä on kantakirjattu 6. Ensimmäisellä palkinnolla ratsusuunnalle Tamma Sena ja Tamma Harjon Helmi. Toisella palkinnolla Tamma Söpimaja ja Janella sekä ori Jalapeno ja kolmannella palkinnolla ori Joelime. Laatukilpailussa jälkeläiset ovat saavuttaneet paljon menestystä, kuten Tamma Taikomus, joka on 3-vuotiaana ollut lupaavin este- ja kouluhevonen, ja 4-vuotias ori Jaihe oli lupaavin estehevonen, ja Joelime 5-vuotiaiden kokonaiskilpailun toinen. Ruunan Mikomajan Arvid voitti viime vuonna 5-vuotiaiden laatukilpailun ollen lupaavin este- ja kouluhevonen, ja Tamma Janella sijoittui 5-vuotiaissa kolmanneksi. Kasvattajakilpailussa myöskin nämä Jaimen jälkeläiset ovat keränneet kovasti menestystä. Tamma Prisilla on voittanut kasvattajakilpailu kouluratsastuksessa ja viime vuonna Jaimen jälkeläisiä oli mukana koulukilpailussa 4, joista parhaiten sijoittui 3. sijoittunut Ruuna Maurinko Kajo ja 4. sijoittunut Tamma Jalla Ralla. Jaimen kanssa on esiintymässä sen poika Jalapeno, joka on 8-vuotias toisen palkinnon ratsukantakirjaori. Tämän orin emä on ratsukantakirjatamma Helu tyttö ja sen emän isä on heluri. Jalapenolla on tässä vaiheessa jalostusorin uraa 2 jälkeläistä. Jalapeno eli Jape on herkkä herrasmies ja on aina valmiina palvelemaan ihmistä. Ori rakastaa esiintymistä ja on kilpailut alue- ja kansallisella tasolla koulu- ja esteratsastuksessa. Tällä kaudella Jape keskittyy kouluratojen valloitukseen. Ratsastajana on Hanne-Mari Kiuttu.
Lämpimät kiitokset Ori Jaime ja Rosalle Kivitie sekä Mia Lapeno ja Anne-Mari Kiuttu. Ja näin poistuvat raikuvien aplodien saattelemina ja